No niin, morjesta morjesta. Uuden video aika ja vähän aikaa ei tullut tehtyäkään. Olen täällä Pohjois-Savossa nyt ja lähden kuvaa tällaista paikkaa, missä on yksi elokuva kuvattu aikoinaan. Lähdetäänpä katsomaan. No niin. Elikkä tässä on kuvattu Siunattu hulluus -elokuva. Ja nyt en muista elokuvan kuvausvuotta, mutta mä laitan siihen videon lisätietoihin informaatiota siitä sitten. Tässä on ollut navetta tässä oikealla puolella. Se on kadonnut ja sitten on ollut tuossa sauna ilmeisesti, missä piippua pikkusen näkyy. Mutta muuten ei tässä sitten ole oikein muita rakennuksia. Kierretään vaikka ulkoa ensiksi. Ensiksi tää. Ja mennään sitten sisälle katsomaan. Pelleillä ja vanereilla suojattu noita ikkunoita ja laudoilla. Minkä takia toi seurasin tätä, että kallistelee kuvaa tää vakautta ja vähän häiritsevästi. Ei tullut testattua tätä ennen kuin rupesi kuvaamaan. Täytyy mennä suht hissukseen, niin se ei niin paljon tekisi häiritsevää. Oho, nyt se kippas niinku kokoon. Tässä vähän se liikuttaa sitä tonne päin, jos se auttaisi. Joo, mä tulin tänne Pohjois-Karjalaan ja Pohjois-Savoon kuvailemaan pitkästä aikaa, että viime syksynä olin viimeksi kiertelemässä. Oikeastaan keväällä kävin vähän tuolla rannikolla, mutta ei sieltä videoa tullut. Että kuvia tuli ja niitä on tuonne Instagramin puolelle ja Facebookin puolelle jonkun verran laittanut. Mä en ole itse sitä elokuvaa vielä kattonut, mutta pikkasen selasin kumminkin, että sain ulkokuvan siitä, että kun siinä on pihalla myös kuvattu, että miltä on näyttänyt, niin otin nyt samasta paikkaa sitten tämän hetken kuvan. Täällä on vanhoja ikkunoita varastoitu jostakin rakennuksesta. Katsotaan tää huone vaikka ensiksi.
olisiko tämä joku 60-luvun tyyliä nämä kattolevyt. Mut tuosta näkee, että on vanha piippo, että sun luonnonkivistä on muurattu, ladottu. Ja huoneen lämmityksenä on perinteinen pönttöuuni. Siellä on kimalainen pörisee ikkunassa. Tuo sänky on vissiin ollut siinä elokuvassa. Ja se on kyllä hienon näköinenkin. Että siinä on ilmeisesti jossain kohtauksessa näkyy. Semmoista vähän kuulin. Tämä kaveri ei löydä ulos, niin se on vähän hädissä. Tässä huoneessa on myös pönttöuuni. Ei mikään kaunis minusta tuolla kalvanoidulla pinnalla. Luukuissa ei näy mitään valmistajaa. Tästä ajattelin seuraavaksi mennä. Kuulin, että tuossa lähellä on metsässä piikkinokka mosseja, jotain vanhoja vauxhalleja, niin käyn niitä katsomassa myös. Mutta mennäänpä nyt tänne tuvan puolelle sitten. Tämä on maalattu valkoiseksi tämä katto jossain vaiheessa varmasti sen takia, että olisi vähän valosampi sitten. Jos tuo pankolla mittaa. Tämä taas tekee ihan omia voi. Oho, siinä on tuo yksi. Yksi katto hirsi jo peittänyt. Juissipurkki ja vanha höylä. Ja tuossa uunin kuppeella on kans kuulemma jotakin kohtausta kuvattu. Täällä on vielä komerokin.
Joo, ja rukki. Rukki. Joo, tämä on kyllä nyt tämä on. Ei oikein tule mitään, kun tämä pyörii tämä ihan miten sattuu tämä vakauttaja nyt. No niin, siinähän kävi sillä tavalla, että ei se kuvan vakauttaja ja lopetti yhteistyön, niin piti vaihtaa toiseen kameraan ja otin tämän GoPron käyttöön. Niin käydään tuolla ylhäällä katsomassa tämän kanssa vielä. Siinä on reikäleivät kuivanut. No niin, mutta käydäänpäs katsoa se ja jatkan sitten toiseen paikkaan, mistä oli puhetta. Aina nämä ei mene ihan niin kuin on suunniteltu. Jännä, kun se alkuun kumminkin toimi, mutta sitten, no nyt tuo reppu tuli, olisi pitänyt jättää. Joo, se on näköjään tuolta painunut tuo katto jo aika tavalla. Ja täällä on tätä hyvin perinteistä tavaraa, eli sanomalehteä, kenkää, pulloja. Rukki oli alhaalla, se ei tällä kertaa ollut täällä. Aika vähän kumminkin. Tämä on varmaan tämä toinen pääty jossain vaiheessa tähän tehty myöhäisemmässä vaiheessa. Mä veikkaisin, että tämä ei ole ihan tässä ollut päätyseinä jossain vaiheessa veikkaisin.
Menipäs vauhilla kiinni päin. Mutta semmonen video tästä ja nähdään taas seuraavassa videossa. Morjes!